kappia, niin Henri Lehtonen, oli vähän kaksijakoinen peli, te tulitte toisella jaksolla, toisella puolella armottomalla riminällä tähän peliin mukaan. Ilmeisesti tuolla puukopissa käytiin jotain keskusteluita ensimmäisen puolen jälkeen. No joo, ettei missään nimessä ollut tyytyväisiä siihen ekan puolen suoritukseen. Ensinnäkin se, että ekasta hyökkäyksestä maali ja oikeastaan niin oltiin vähän passiivisia omassa hyökkäyspelissä ja tuossa puolustuspelissä, niin pääsi ehkä liikaa sinne väliin pelassa ja puolustuksen ja keskellä väliin ja sai sitä kautta peli hyvä hallinnan ekan puolella. Ei oikein oltu niinku mukana siinä ekan puolella. Sitten tokan puolella saatiin paljon enemmän liikettä, oltiin aktiivisia ilman palloa pallon kanssa. Pelattiin vähän rohkeammin, saatiin sitä myötä enemmän paikkoja ja päästiin paremmin pelikkoon. Kiitoksia. Sami, vastaavasti taas TPS oli ottelu alusta hereillä. Ensimmäinen maali oli 25 sekuntia ja muutenkin tuo ensimmäinen puoliaika oli loistava. Eli kerro vähän tuosta avauspuoliajasta, jos toi pänä äsken toista jaksoa kävi läpi. Joo, aloitettiin ihan hyvin. Nopea maali saatiin siihen ja liikutettiin ihan hyvin ekalla jaksolla palloa ja pystyttiin luomaan muutamia muitakin hyviä maalintekopaikkoja. Sullakin oli yksi. Joo, oli. Se epäonnistui tänään. Ja toka jakso sitten vastustaja vähän nosti prässiä ja eikä pystytty oikein siellä ylhäällä enää pitää sitä palloakaan. Pallo ei enää niin hyvin, niin toka jakso ehkä hienoisesti Interin. Joo, kiitoksia. Joo, Raksma, please tell the summary. What happened in the field today? I'm not happy with the results. I think we have to win this game. But of course, one minute you're 1-0 down. First half, I think, was not that high. Both teams got up and down, so they got possibilities. We were too much in between. In the second half, I was completely overplayed them. And then you have to score. That's the only thing I can say about the boys. That you get the chances. Of course, they have two, three possibilities in a counter. They were the only things. And if you look at the maybe ball possession, of course that's not the only thing. But I'm happy with the second half. The way they play, the way they did the things. Only not with the result in the end. That's it. Kiitos. Rapa, sanoit tuossa kopissa äsken, että ei hävitty, mutta toisaalta harmitti, ettei tullut 3 pistettä. Sun näkemys tämän tilan tapahtumasta. No oikeastaan päinvastoin sama kommentti kuin Jobi, mutta päinvastoin. Mun mielestä me vietiin nyt, kun Mätäkukkosen ensimmäinen puoli aika pelattiin hyvää pelaamista ja meidän semmoinen pressin rytmitys oli tosi hyvä. Mentiin välillä hanakasti kiinni ja sitten välillä tultiin vähän syvemmälle puolustaa ja se oli mun mielestä aivan meidän vienti. Sama kuin Kanna sanoi, että me päästiin niiden väleihin pelaamaan ja dominoitiin sitä peliä isosti. Se toisen puolella piti ajatus oli jatkaa samalla lailla, mutta niin nyt päiväselvä oli, että meillä loppuisi niin jalat sen keskentän pohjat. Siellä oli Matias Lovanto, mikä ei, nyt ei mahtunut Interin joukkueeseen ryhmän matkaan. Niin ei ole treenannut melko nyt vajan kuukauden ja ei millään ole veikkausliigakondiksessa tämmöisessä pelissä. Mutta sitten katsoisin penkiltä, kohta kai penkiltä näkee sen, että näin meillä on, näin meillä käy. Mutta niin vaihtoehdot on aika vähissä tietysti, nyt kun Juholähde oli pelikellossa, niin ei meillä ollut sinne laittaa miestä sitten se huono plani on pistää Pennanen siihen, sitten me ei pysty pitämään palloa ylhäällä. Että se aina tee kompromissi, mitä me nyt ollaan tässä koko kausi tehty, kompromissin perään. Aina on huono vaihtoehto ja vaan jäljellä ja nyt sitten toivoo, että Juholähde pysyisi terveenä. Nyt oli pelikellossa tänään, niin sen takia oli pois. Ne olisi jotain vaihtoja siihen, että meillä tämän takia me jouduttiin syvälle, koska me loppuisi jalat. Tomas Agiri, hyvä pelaaja, hieno pelaaja. Ei millään palautunut Kuopion reissusta. Kuopiossa perjantaina ja bussimatkat siihen päälle, niin ei pysty pelaamaan tuolla intensiteetillä. 94 syntynyt poika, niin vielä noin tiuhan tahtiin ja siksi jouduttiin aika syvälle. Mutta kuten sanottu, siellä kopissakin mä sanoin, niin harmittaa tietenkin. Se mikä tässä on typerää, on se, että oli se viime vuonna, oltiin mitalitaistossa molemmat. Me pelataan molemmat itsemme ulos ja nyt pelataan sitten taas toisemme ulos sitten käytännössä vähän niin kuin pronssitaistelu näillä typerillä tasureilla, että voitto me haettiin ja niin mun mielestä naapurikin hakkiin, mutta 1-1 päättyi ja
samat kommentit kuin Jobi, mutta kääntää meille eka puolella käy noille selkeästi toinen puolella.